palatakseni nyt tänne sitten, missä ollaan oltu, niin Selvät perjantait oli niinku kyllä vahvasti siis nuorisotalon jengillä tehtyjä, aikaan saatuja. En tiedä, mikä meitä kaikkia sinne motivoi niinku menemään. Siellä istuu jätkät rivissä ja se Löde, joka oli siinä jollain videolla. Kerro ensin, kuka sä oot. Niin ai niin, totta! Hyvä! Mä oon siis Reija. Mä oon ollut Nuokulla 97 varmaan ja siitä varmaan jonnekin 2000-luvun puolelle. Ehkä. Kuitenkin kyllä me jo autolla täällä käytiin kruisailemassa. Tämähän on siis sijainnilta aivan mahtavaa. Tämä on helposti saavutettavissa. Pääsee mopolla ja autolla ja bussilla tarvittaessa. Kävelle, jos hävittää pyöräavaimen. Niin, sellaista ei koskaan tapahtunut onneksi. Ei. Mutta Harri Lavon ei suostunut purkamaan ST1 terassia. Että se on siellä. Mutta ei ole kyllä sitä pyörääkään. Mutta joo. Siellä kyllä nähtiin aikamoisia esiintyjiä. Niin sillai, tietysti itse muistaa ehkä eri tavalla, ne ehkä joku TikTokikaan ollut semmoinen niin the juttu, mutta kyllähän sitä nyt on kiva ajatella, että sä oot nähnyt sen tuommoisessa tapahtumassa. Niin oltiin siis Narikassa ja sitten myöhemmin kun tultiin täysikäisiksi niin järkkäreinä. No siis täällä ollaan makkarapaistossa. Siis nuotiopaikkahan on siis ollut ennenkin tuossa. En mä muistanut, että me ollaan tuossa aikaisemminkin oltu. Joo, siellä paistettiin makkaraa ja jotain retkiä me kanssa tehtiin. Niin tehtiin. Linkkilässä ollaan oltu ja Täällähän oli sitä ohi mennessä sitä järjestyksen valoa hommasta, eli täällä sä oot paljon innokkaampana. Joo, tässä me on hymyinen jopa. Niinku. Joo, punainen tukka. Kiva tommonen lapsenpyöreys kasvoissa. Nyt se ei ole pelkästään lapsenpyöreyttä. Sitten paljon leivottiin jossain vaiheessa ja sitten tässä on tämmönen vähän erikoisempi kuva. Joo. Sulla on 2 tulitikkua suussa tossa. Kyllä, koska sä sait minut uskomaan, että kun puree tulitikkuja, niin ei valu sipulia leikatessa kyyneleet. Mutta kun minä olin ihan valmis kokeilemaan ihan mitä vaan, koska ne oli tosi tujuja sipuleita. Mitä me tehtiin silloin? Ei mitään havaintoa. Mutta silloin oli se joku rastiratakierros tuolla. Niinku. Auttoiko ne tulitikut yhtään? No ei. Sehän huijasit. Tässä on myös huono puoli se, että aikuisia ei voi aina luottaa. Ne saattaa kertoa väärää totuutta. Niin. Mutta hauskan näköistä se oli. No oli ja kyllähän sinä oli vähän itselläkin pilke silmäkulmassa sitä tehdessä, että niin. Joo, Sarikin on siellä taustalla. Mutta hei, kerro minkälaista täällä oli olla silloin nuorena. No välillä tosi rajua, kun piti totella sääntöjä. Siis se on aina tosi raskasta, mutta sitten toisaalta ne on kasvattanut ihan hirveästi ne vuodet. Just tässä puhuttiin ystävän kanssa, joka on kans täällä ollut ja oli tarkoitus, että tultaisiin yhdessä tässä muistelemaan ja katselemaan näitä juttuja, niin puhuttiin siis sitä, että onhan se ollut semmoista turvallista kasvamista niin kuin ihan ennen kaikkea, niin kuin, että kiitos vaan. Niistä vuosista ei mahtanut olla helppoa, eikä ole varmaan sen jälkeenkään ollut helppoa, mutta, mutta kyllähän sitä kauhulla katselee, että mistä kaikkialta sitä rahoja nipistetään, että jos täällä katsoo, että jätkät hakkaa itse omat polttopuunsa, niin se, että jokuhan siinä on silloin natsannut niin kuin oikeeseen, että päästään kalaa ja olemaan ja tekemään asioita, mitkä ei välttämättä ole sitten semmoisia, mihin voisi luotettava aikuisen kanssa lähteä niin kuin muuten tolleen retkeille tai touhuille ylipäätänsä vaikka lumenveistokilpailuja järjestämään, niin en tiedä meneekö sellaiset enää läpi. Mutta niin, siellähän oli sunkin lumenveistokilpailu. Oli. Se oli aika graavi, mutta se oli tyylikäs. Niin kuin, meillä ehkä saattoi joukkueella olla vähän erimielisyyksiä. Mutta siis kyllähän niihin vuosiin mahtuu paljon ja siinähän sitä on kasvettu. Niin, mahdettiin olla aika pahoja. En ehkä ilkeä kaikkea kertoa mitä tehtiin, mutta, mutta kyllä myös te oltiin varmasti ihan kilttejäkin ja semmosia, että on tuo Jari on varmaan meitä ikävönyt ja lämmöllä muistanut. Että. Joo, ei tätä niitä pahempia ollut. Joo. Et hämmästyttävintä ehkä tässä on aina se, että ne ketkä on kaikista ärsyttävimpiä, niin ne on aina, niiden mielestä oli tosi siistiä olla nuorisotalolla. Siis joo, se on se.
Niin kuin, ja kaikista ehkä kivointa oli just se, että touhuiltiin silleen, että porukka jotenkin innostui niin kuin yhdessä tekemään. Kaikki ei tietenkään lähtenyt retkeille tai tullut lumiveistokilpailuun tai mihinkään tällaiseen, mutta että just ne kokkailut ja sellaiset. Ja sitten mä muistan ihan elävästi nämä, siis meidän, oliko ne aina pikkujoulut, pikkujoulut, missä oli sitten näitä palkittiin, ja siis tämä kahvivarasvideo oli siis niinku oikeasti, se oli niin hauskaa, ja musta tuntui, että kellekään ei tullut niinku paha mieli siitä, vaikka siinä oli aika törkeästi salaa kuvailtu ihmisiä tai ylipäätään, niinku, että ne on kuitenkin semmoisessa hyvän maun rajoissa, ja vaikka joku vähän loukkaantuikin, niin ehkä puolen tunnin päästä hän oli jo silleen, että no oikeasti, että me oltiin kaikki siinä mukana, että se oli tasa-arvosta niin kuin kaikille, että se vähän kasvatti myös semmoista lujuutta ja semmoista, että tuli ehkä mietittyä niitä asioita semmoisen, niin kuin sitä oikeaa ja väärääkin opittua sitten sellaisesta niin kuin, semmoisen hyvän meiningin kautta. Niin Joo, Jaakko muisteli samaa videota tuossa. Okei. Okay. Se oli kyllä sneaky bastard. Mut joo, ja mulla varmaan jossain vielä onkin mun savukinkkupatsas ja ihan varmasti on tallessa, koska se oli jotenkin myös niin hyvin hämmentää, että what? Mutta kaasteeni. Kyllä Niin, siihen aikaan poltit. Joo, kyllä. Salaa tietysti kaikilta. Ja sitten mä muistelin tossa, että mulla on Antti Tuiskusta kuva, yhteiskuva Selvä perjantaista ja sitten on Peltsissä. Paitsi mä en sitä Antti Tuiskun kuvaa ole saanut koskaan, mutta mä tiedän, että se on otettu ja se riittää, että mä muistan itse, että mä olin Antti Tuisku kainalossa ja sitten Peltsi kainalossa. Ja siis se oli niinku, se oli kans niinku, mutta sitten menee ihan puihin, niinku, eihän sitä sitten pysty niinku puhumaan. Mutta sellaisia julkkiksia on tavannut. Sitten mä oon kysynyt muiltakin, että oliko tästä jotain hyötyä vai jotain haittaa sulle? Hyötyä tästä videosta. Ei vaan ylipäänsä, niin kuin sä oot ollut täällä nuorisotalolla. No siis hyötyä, niin kuin sanoin jo, että varmaan on päässyt kasvamaan turvallisesti semmoisessa jossain ympäristössä, missä joku nyt vähän edes yrittää katsoa meidän perää, tai ylipäätänsä nuorten perää. Niin kuin, ja se, että kuitenkin sitten semmoinen tietynlainen, että sai semmoisen aikuisen kunnioituksen, tai se tuntui silloin semmoiselta, että sai aikuisen kunnioituksen, vaikka ei varmaan kyllä aina niin kuin tosissaan, niin kuin sanoin, niin ehkä ansainnut sitä, mutta tavallaan, että vaikka tyhmäili, niin sitten kuitenkin oli niin kuin ihan ok ja tervetullut niin kuin paikalle. Että. Ja sitten se, että oli paikalla tyyppejä, tässä nyt tietysti oli kaikenlaisia ohjaajia, kävi niin kuin Sari ja Löde, ja no sinähän nyt on tullut koko ajan, ja oliko Missukin jossain vaiheessa, ja kuitenkin niin tavallaan, että se porukka, että niin kun, ne työntekijät on sellaisia, että ne sai sen porukan niin kuin toimimaan, niin se on jotenkin, että tuntuu niin kuin hyvälle. Ja niitä oikeasti muistelee, nyt kun katsoo taas noita valokuvia, niin tulee ihan semmoinen, että nuohan oli vasta eilen. Niin, pari vuottahan siitä on. Että se on, että hyötyä oli nuorisotalosta. No mitä sä antaisit tämmöisiä hyviä neuvoja niille, ketkä nyt on täällä meillä nuorisotalolla asiakkaana? Pysähtykää välillä miettimään, että mistä voitte jäädä paitsi. Että jos tämä on ollut näin monia kymmeniä vuosia olemassa, niin, ja porukat tulee tähän muistelemaan, ja sitten jos viititte vähän vilkasta näitä ei-digitaalisia kuvia ja katsoa, että siellä oikeasti porukka hymyilee ja tekee, niin silleen, että ei kannata ainakaan tyhmäillä, että sen omien tyhmäilyjen takia niin menettää. Ja missä muualla olisi kivaa sadesäällä hengata. Ei kenenkään porukat jaksa sitä lössiä siellä mökkäämässä jonkun pienessä makuuhuoneessa tai omassa kammarissa. Hei, Jarilla oli välillä noin korvatulpat täällä, mutta peltoreihin se ei sortunut koskaan. Joo, mulla ei ollut niitä. Heikillä oli joskus kyllä. Joo. Oli edellinen ohje. Kyllä. Mutta se on varmaan se, että pysähtykää miettimään, että mitä puuttuisi, jos ei olisi nuokkuja missään. Jotenkin. En mä tiedä. Ja se, että toki se voi teistä nyt tuntua, että ette saa tällä mitään, mutta tälleen jälkeenpäin niin tavallaan. Hei, kiva, että olit silloin ja kiva, että tulit nyt kertomaan juttuja. No niin, ei mitään. Tämä oli kyllä tämmöinen nostalgia juttu. Kiitos sulle, että sain tulla.